auto, äiti, älä säikää. Me ainakin säikää. Me vähän kauemmin, eikö ei kauemmin. No niin, anna. Nyt näkyy hyvin. Me haluais sitten katsoa. Me katon videolta. Mulla karsii niin helvetti. Joku iske tulee, niin kyllä tulee huutoa. Ei onneksi ole piha. Kameralla tehdä tehtävänsä. Katsotaan sitten videoita. Ei helä. Vois kääntää tää ei vähän korkeammalle, että näkyy se lieki. No niin. Nyt on hyvä. No niin, on se siinä vissiin. Tuohon päälle, nakkasitko se tuolle puolelle? Tuonne Toyotan puolelle niinkö? Kun tuossa näkyy tuommoinen tötsä. Ei kyllä mennä vähän aikaa kattoo. Ei vitus. Onko semmoinen? Onks? Ei kyllä ollut varmaan se. Ei, nyt on.